kiitos. Mä oon tosiaan Elisa Aaltola ja mä oon erikoistunut eläin- ja ympäristöfilosofisiin kysymyksiin ja myös moraalipsykologiaan. Ja mä oon paljon viime vuosina tutkinut nimenomaan sitä, että miten moraalipsykologia vaikuttaa ihmisten arvoihin koskien eläimiä ja luontoa. Ja mä oon vaikkapa pohtinut sitä, että miten empatia vaikuttaa siihen, että tai häpeä tai syyllisyys, miten erilaiset tunteet vaikuttaa siihen, että miten me kohdellaan muuta luontoa, muita eläimiä ja minkälaisia moraalisia ratkaisuja me tehdään. Ja mä tuun tällä kertaa nyt sitten käsittelemään akraasiaa ja lihaparadoksia, mitkä on tämmöisiä moraalipsykologisia kysymyksiä. Ja ne liittyy siihen, että minkä takia me ei aina toimita oikein, vaikka me tiedettäisiin, että eläimiä täytyy kohdella paremmin, niin minkä takia tai ympäristö tulee kohdella paremmin, minkä takia ihmiset saattaa silti tehdä sellaisia ratkaisuja, jotka on haitallisia eläimille ja ympäristölle. Pitemmittä puheitta, mä alan jakamaan tätä. Jos jotakuta kiinnostaa mun tuotantolain, mä oon kirjoittanut aika paljon erilaisia kirjoja tai toimittanut myös erilaisia kirjoja sekä kirjoittanut, toimittanut ja kaikenlaisia artikkeleita. Niitä löytyy mun blogisivulta, mikä on www.hermithaus.com. Ja se nyt löytyy ihan vaan googlaamalla mun nimeä ja nykyään mä oon myös Facebookissa. Semmoinen aika uusi sivu, missä mä puhun näistä aiheista. Mutta kirjallisia juttuja, jos jotakuta kiinnostaa, niin sieltä löytyy sitten enemmän. Mutta mä alan nyt jakamaan tätä mun esitystä. Toivottavasti tämä nyt näkyy kaikille. Me puhutaan eläimistä, me usein oletetaan, että ihmiset toimii arvojensa ja tunteidensa ja järkensä mukaisesti. Ja että me valitaan vaikkapa meidän ruokavalio sen perusteella, mikä on oikein. Mutta lihaparadoksi on sellainen ilmiö, mikä kertoo siitä, että näin ei suinkaan aina ole. Se on aika hiljattain lanseerattu termi. Se on erityisesti psykologisessa tutkimuksessa esille noussut. On tutkittu viime vuosina tosi paljon. Ja sen perusmekanismi on se, että ihmiset, jotka välittää eläimistä tosi paljon, saattaa samalla ottaa osaa sellaisiin käytänteisiin, mitkä aiheuttaa niille eläimille kärsimystä ja huonoa elämää, hyvin alhaista hyvinvointia, stressiä ja turhautumista. Ja tämä paradoksi on länsimaisessa kulttuurissa erityisen ilmeinen, koska samaan aikaan, kun on yhä enemmän huolta eläinten kohtelusta, niin on nähtävissä myös trendi kohti sitä, että eläintuotteita käytetään yhä enemmän. Eli vaikkapa lihan kulutus on aika hyvin korkea länsimaissa ja se ei ole vähentynyt samassa määrin kuin huoli eläimistä on kasvanut. Eli meillä on samaan aikaan ihmisiä, jotka erilaisissa gallupeissa ja barometreissa ilmoittaa pitävänsä eläinten hyvinvointia hyvin tärkeänä asiana. Ja samalla he sitten kuluttaa sellaisia tuotteita, jotka aiheuttaa eläimille pahoinvointia. Ja tämä ristiriita nyt on nimeltään lihaparadoksi, sillä on annettu tämmöinen termi. Ja lihaparadoksi siis kertoo siitä, että meillä on hyvin jännitteinen eläinsuhde. Meidän eläinsuhde on monin paikoin hyvin ristiriitainen. Ja me tunnetaan yhtä ja ajatellaan yhtä ja sitten tehdään toista. No, tätä on selitetty psykologiassa muun muassa kognitiivisen dissonanssin kautta. Tämä voi olla hienolta kuulostava termi, mutta se viittaa yksinkertaisesti siihen, että ihmiset elää usein monissa eri ikään kuin maailmankuvissa ja käsitejärjestelmissä samaan aikaan. Tai he voi ajatella yhtä ja tuntea toista. Ja tämmöinen ristiriitaisuus on hyvin yleistä ihmisten keskuudessa ja kognitiivinen dissonanssi on sille annettu nimi. Tässä siis dissonanssi viittaa semmoiseen jännitteisyyteen, siihen, että asiat eivät sovi yhteen. Ja meillä siis voi olla hyvin ristiriitaisia ajatuksia koskien eläimiä, ja me seurataan niitä samaan aikaan. Eli ihmiset saattaa samaan aikaan pitää eläinten hyvinvointia hyvin tärkeänä, ja sitten toisaalta ajatella, että lihansyönti on ok, vaikka se aiheuttaisi eläimille kärsimystä.
Eli kognitiivinen dissonanssi on yksi syy lihaparadoksille. Toinen ja tärkeämpi syy on empatian unohtuminen, eli tämmöisissä ihan empiirisissä tutkimuksissa, missä siis tarkastellaan koehenkilöitä, havaittu, että jos ihmiset unohtaa eläinyksilön siellä lihan takana, niin silloin myös tämä lihaparadoksi on todennäköisempi. Ja tämä johtuu siitä, että empatia silloin hälvenee. Jos me ei muisteta sitä yksilöä, sitä eläinyksilöä, ei ole ketään, ketä kohtaan tuntea empatia. Empatia vaatii aina sitä, että se yksilö on jollain tapaa läsnä. Ja sitten on havaittu, että ihmiset myös oikeuttaa tätä lihaparadoksia muun muassa vähättelemällä eläinten mieltä ja erilaisia mielenkykyjä. Kokeissa on havaittu, että mitä enemmän ihminen syö tiettyä eläinlajia ja sen tuotteita, sitä alhaisemmaksi hän määrittää sen yksilön kognitiiviset kyvyt. Ja mä vaan äkkiä tarkistan, ettei tää sanota mulle jotain oleellista. Eli eläinten mielen vähättely, mistä käytetään myös termiä dementalisaatio, on lihaparadoksia tukeva tämmöinen oikeutus, näin, pinnallinen oikeutus. Useinhan siis nimenomaan siinä virheellisesti vähätellään eläinten mielenkykyjä. Eli se ei ole realistista, mutta se toimii tosiaan näennäisenä oikeutuksena. Ja sitten erilaiset verukkeet on hyvin yleisiä lihaparadoksin ylläpitämisessä. Eli vaikkapa se, että nyt ei kerta kaikkiaan löytynyt kaupasta juuri sitä vegaanituotetta, minkä olisi halunnut, tai että mä sitten ensi viikolla syön vähemmän niitä eläintuotteita tai etsitään verukkeita vetoamalla vaikkapa ihmishistoriaan, eli siihen, että ihminen on metsästänyt, hyödyntänyt eläimiä hyvin pitkään. Ja etsitään siis tämmöisiä erilaisia perusteita sille, miksi nyt olisi ihan ok elää tämmöisessä ristiriidassa, missä yhtäältä välittää ja toisaalta aiheuttaa huonoa eläimille. No sellainen psykologi kuin Melanie Joy on antanut tälle lihaparadoksia ylläpitävälle yleiselle ajattelutavalle nimen karnismi. Ja se nyt tulee englannin kielen termistä carnivore, ja englanniksi on carnism. Ja carnivore on siis lihansyöjä, ja karnismi-terminä viittaa lihansyöntiin. Ja hän väittää, että lihaparadoksin taustalla on sellainen ideologia, joka häivyttää koko ajan eläinten tappamisen ongelmallisuutta. Eli me eletään yhteiskunnassa, mikä yhtäältä kyllä usuttaa meitä välittämään vähintäänkin lemmikkieläimistä, mutta toisaalta koko ajan piilottaa, häivyttää ja lieventää, jotenkin silottaa ja puhdistaa niitä eläinten kohtelun valtavia ongelmia, mitä löytyy eläintuotannossa. Eli vaikkapa media, markkinointi, koululaitos, lainsäädäntö on tämmöisiä isoja instituutioita, jotka mahdollistaa tätä ristiriitaa, ne mahdollistaa ylläpitää lihaparadoksia, koska ne tekee siitä ristiriidasta jotenkin ikään kuin luonnollisen, yleisen, semmoisen normatiivisen jutun, jopa ideologisen jutun. No. Nyt hyvin. Täältä. Oho, mikäs tässä? Jostain syystä nyt tekee omitus. Pahoittelta mennyt tätä kautta sitten. Akraasi on semmoinen puolestaan filosofinen termo, siis filosofi, joten vaikka mä hyödynnän tätä psykologista tutkimusta, niin mä koetan silti koko ajan pitää tämä filosofisen ulottuvuuden mukana. Ja akraasia on sellainen ilmiö, mikä tulee lähelle tätä lihaparadoksia. Tosi harva tietää tämän termin, mutta se on länsimaisen filosofian perinteessä tosi vanha. Se on ollut jo vuosituhansia pohdinnan alaisuudessa. Ja se nyt viittaa siihen, että me tehdään tekoja, jotka on meidän järkeä ja arvoja vastaan. Eli lihaparadoksi on hyvin lähellä akraasia. Lihaparadoksi enemmän tosi viittaa siihen, että me toimitaan meidän välittämistä tai tunteita empatia vastaan. Mutta akraasia viittaa siihen, että me toimitaan meidän järkeä, siis meidän tietoa vastaan. No Sokrates, joka oli tällainen länsimaisen ajattelun kulmakivi, semmoinen hyvin, hyvin tunnettu klassinen filosofi, joka saattaa olla joillekin tämmöille tuttu, hän väitti, että moraalittomuus on aina seurausta tietämättömyydestä.
Ja tätä kautta akraasia olisi mahdotonta. Eli jos me tehdään jotain väärää, jos me toimitaan meidän tietoa tai arvoja vastaan, tämä johtuu vain siitä, että meillä ei ole vielä kylliksi sitä tietoa. Se ei ole vielä kyllin vahvaa. Meidän arvot ei ole vielä kyllin vahvoja. Ja tämä nyt on ollut sellainen väite, joka on jäänyt elämään, ja usein vaikkapa erilaiset järjestöt tai ylipäätänsä kansalaisten tämmöinen erilainen poliittinen toiminta, kansalaisvalistaminen, perustuu siihen, että lisäämällä tietoa voidaan mahdollistaa muutosta. Eli ihmisille vaan täytyy tarjota lisää tietoa, nyt vaikkapa pandemian aikana ihmisille vaan annetaan lisää tietoa ja sitten he muuttaa toimintaansa. Ja tämä on tosi ilmeinen juttu ympäristöliikkeissä, eli on ajateltu, että kun me tarjotaan ihmisille tietoa koskien ilmastonmuutosta ja kulutuksen ongelmallisuutta, siis liikakulutuksen ongelmallisuutta, niin ihmiset muuttaa tekoja. Tarvitaan vaan tosiaan tietoa, informaatiota. Ja tällainen informaation lisääminen on monen nykyisen poliittisen liikkeen kulmakivi ollut, ja se on ollut myös eläinoikeustoiminnan yksi kulmakivi. Ja se onkin tärkeä kulmakivi. Totta kai täytyy tarjota lisää tietoa, täytyy etsiä lisää tietoa, etsiä evidenssiä, todisteita, vaikkapa siitä, miten eläimiä kohdellaan, ja sitten tarjota sitä ihmisille. Tämä on hyvin tärkeää. Mutta ongelma on se, että se ei aina riitä. Eli aina tieto ei suinkaan auta. Ihmiset silti saattaa toimia sitä tietoa vastaan. Me tiedetään tämä, ironisesti tiedämme, että tieto ei toimi siitä, että ilmastonmuutosta koskeva tieto ei ole johtanut niihin toimiin, mitä nyt tarvittaisiin. Eli vaikka me tiedetään, että ilmastonmuutos on ihmisen aiheuttamaa, suurin osa ihmisistä jo ymmärtää tämän, vaikka sitä koskevaa tieteellistä tutkimusta on tosi paljon, ja vaikka me tiedetään, että me eletään kuudetta leijamassa sukupuuttoaaltoa, niin silti ihmiset suurimmaksi osaksi toimissaan ja arkipäivässään elää ikään kuin tätä ei tapahtuisi. Ja ottaa osa niihin käytänteihin, mikä aiheuttaa ympäristötuhoa. Eli akraasia on siis selkeästi tämmöinen ihan olemassa oleva ilmiö. Ja mä väittäisin, että se vaikuttaa myös eläinsuhteessa. Mä oon käyttänyt termiä sekasyjen akraasia joissakin artikkeleissani ja tutkinut tätä siis semmoisessa, niin kuin, no mun omassa tutkimuksessa tämä on ollut aika keskeinen viime vuosina. Mä oon koettanut kartoittaa sitä, että miksi yksilöt saattaa tietää, että eläimet voi huonosti eläintuotannossa ja pitää sitä vääränä, niin heidän arvomaailmansa on sitä eläinten kärsimystä vastaan. Mutta silti ostaa eläintuotteita. Silloinkin, kun he voisivat valita toisin. Aina ei ihminen voi valita toisin, varsinkin jos hän elää kulttuurissa, missä se on hyvin vaikea, niin se täytyy mukautua normeihin hyvin vahvasti, missä siis toisen ajattelu on tosi vaikea. Tai jos hän elää kerta kaikkiaan, niin ei ole semmoista tuotemäärää ympärillä, valikoima ympärillä, mikä mahdollistaisi veganismia. Tai jos hänellä on vaikkapa tosi vähän niukat varat. Mutta suurin osa meistä, varsinkin länsimaissa, pystyy valitsemaan toisin. Ja silti tosi moni on teoissaan semmoinen, että hän ottaa osaa eläinten pahoinvointiin. Ja tässä siis mä viittaan tällä sekasyön akraasialla siihen, että me tiedetään, että eläimet voi huonosti. Ja monet meistä pitää hyvin tärkeänä sitä, että eläimiä ei kohdeltaisi huonosti. Ja silti monet syövät eläintuotteita, jotka tulee siitä tuotannosta, mikä aiheuttaa sitä tosi huonoa oloa. Paljon kärsimystä, stressiä, turhautumista eläimille. Ja tästä on tosi paljon näyttöä, että ei ole enää mikään mielipidekysymys muuta kuin ehkä jossain somekeskusteluissa. Eläinten hyvinvointitutkimus on antanut meille valtavasti tietoa. Erilaiset salakuvauskampanjat ovat tässä tarjonneet sellaista toisenlaista tietoa, mikä näyttää, että mitä suomalaisillakin tiloilla eläimille tehdään. Mikä siis ei ole tieteellistä, mutta silti hyvin validia ja tärkeää tietoa. Ja vastaavaa akraasia tapahtuu siis suhteessa ilmastonmuutokseen. Mä olen käyttänyt termiä ilmastoakraasia. Ja selkeästi sama nyt sitten toistuu eläinsuhteessa. Eli meillä on sekasyjen akraasia tämmöisenä yleisenä ongelmana, mikä tulee tosi lähelle sitä lihaparadoksia. Ja mun mielestä keskeinen kysymys on se, että miten me voidaan lievittää tätä sekasyjen akraasia. Eli miten me voitaisiin olla johdonmukaisempia vähemmän ristiriitaisia. No mä tuun nyt mainitsemaan ihan lyhyesti pari semmoista klassikkoa ahmoa filosofian historiasta, jotka on käsitelleet tätä kysymystä.
Platon on se ehkä tunnetuin järkelemäinen klassikko länsimaisen filosofian taustalla, siis antiikin filosofi, joka eli noin 2500 vuotta sitten. Ja hänen dialogeissaan myös tämä Sokrates sitten näyttäytyy. Ja Platon väitti, että ihminen aina pyrkii kohti hyvää ja totuutta. Hänellä oli tämmöinen hyvin kaunis ajatus ihmisestä. Ihminen siis koettaa toimia hyvin. Hän koettaa seurata totuutta. Me siis koetetaan toimia tiedon ja arvojemme mukaisesti. Mutta ongelma on se, että vastaan voi tulla kaikenlaista harhaan johtavaa, joka sitten pukee hyvän huonoksi ja huonon hyväksi. Ja totuudet valheeksi ja valheet totuuksiksi. Eli harhaan johtava puhe esimerkiksi on sellainen juttu, joka saa ihmisen pään ikään kuin pyörälle. Hän unohtaa, mikä oli hyvä ja mikä oli totta. Ja alkaa toimia hyvää ja totta vastaan. Eli tietoa vastaan ja arvoja vastaan. Tässä on pieni sitaatti. Vaikutelmien, eli tämmöisen harhaan johtavan puheen. Valta saa meidät usein valtamaan paikasta toiseen epätietoisuuden tilassa siten, että me alati muutamme mieltämme ja kadumme tekojamme ja valintojamme. Ja tämä tässä kuvaa myös nykyihmistä aika hyvin, eli me usein ollaan epätietoisuuden tilassa koskien sitä, mikä nyt olisi se paras teko ja mikä on totta. Ja tämä on varsinkin nykyisenä totuuden jälkeisenä aikakautena valtavan markkinoinnin, mainosvirran aikakautena, somen, sosiaalisen median algoritmien ja jatkuvan älämyön aikakautena äärimmäisen yleistä. Eli yhä enemmän tapahtuu sitä harhaanjohtavuutta, harhaanjohtavaa puhetta, joka saa meidät unohtamaan ne arvot, mihin me uskottiin, ja sekoittaa meidän ymmärrystä totuudesta. Ja silloin tosiaan me saatetaan pitää valeita totuuksina ja huonoa hyvänä. Ja tämä sitten johtaisi siihen, myös, siis johtaisi myös akraasiaan. Ja Platonin mukaan sitten siellä taustalla usein halu tai tunne, eli ihmiset usein seuraa niitä epätotuuksia, koska se palvelee hänen omia halujaan tai tunteitaan. Eli moni lähtee mukaan tämmöiseen harhaanjohtavaan puheeseen silloin, kun se ruokkii heissä olevia tarpeita. Eli jos ehkä mä selitän sen seuraavassa slaidissa. Jos ihmisellä on halu syödä eläintuotteita, niin tämä voi motivoida ihmistä sit seuraamaan semmoista virheellistä tietoa, jonka hän yhdellä tasolla kuitenkin tietää epätodeksi. Eli ihminen saattaa vaikkapa alkaa ajattelemaan, että eläimillä ei olekaan kehittynyttä mieltä, että tuotantoeläimet on jotenkin aivan kognitiivisesti kyvyttömiä, tai siihen kiiltokuvamaisen markkinointipuheeseen, jonka mukaan Suomessa kaikki eläimet voi eläintiloilla varsin hyvin. Eli halu ehkä elää niin kuin muutkin, mukautua siihen sosiaaliseen ympäristöön, missä ihminen elää, tai halu vaan syödä lihaa tai maitotuotteita, voi saada ihmiset uskomaan epätotuuksiin. Ja sehän nyt on totta kai epätotuus, että eläimillä olisi kehittynyttä mieltä. Monilla eläinlajeilla on äärimmäisen kehittynyt mieli ja kaikilla tuotannossa käytetyillä eläimillä on hyvin kehittynyt kognitio, mistä meillä on yhä enemmän tietoa. Ja Suomessa kaikki eläimet eivät todellakaan voi hyvin. Mutta se harhaanjohtava markkinointipuhe, mikä tulee joka puolelta meitä kohti, niin se voi sekoittaa pakkaa ja saada ihmisen uskomaan tämmöisiin epätutuuksiin. Ja myös eläimiin liitetyt tunteet voisit johtaa siihen akraasiaan, eli vaikkapa ylemmyyden tunne eläimiä kohtaan, tai inho tai pelko, jopa viha susien kohdalla, voi saada vähättelemään eläinten arvoa, jolloin lausahdus, kuten ne ovat vain eläimiä, voi toimia semmoisena näennäisenä oikeutuksena sille, että ihminen toimii akraattisesti. Mutta tärkeää tässä on se, että ihminen, se yksilö edelleen tietää yhdellä tasolla, mikä on totta ja mikä olisi oikeaa. Mutta sitten toisella tasolla menee semmoiseen harhaanjohtavaan puheeseen mukaan. Me ei olla akraattisia, jos me todella uskotaan niihin epätotuuksiin. Silloin me vaan ollaan ehkä, no silloin me vaan ajatellaan joka virheellistä, joka hömelöstä. Mä en tiedä, miten näin kohteliaasti pukisi, mutta
Mutta aggressio vaaditaan se, että meillä on silti se joku tieto. Me silti jossain tuolla ytimessä me tiedetään, että kaikki ei ole nyt ihan ok. Että totta kai tuotantotiloilla tapahtuu paljon kärsimystä. Totta kai eläimet on kognitiivisesti hyvin kyvykkäitä. Eli se harhaanjohtava tieto tulee vain semmoisella pintakerroksella, mitä vasta me hyödynnetään sitä silloin siihen, tai jotkut hyödyntää sitä siihen, että he voi edelleen jatkaa ihan tuotteiden syömistä. Jos he siis on akraattisia, mä en suinkaan sano, että kaikki ihmiset olisi. Kaikki sekasyöjät eivät ole akraattisia. Joillakin voi olla siis vahva vakuuttuneisuus siitä, että lihan syönti on oikein ja että eläimet eivät kärsi. Mutta moni, mä väittäisin, on akraattinen, ehkä usein sitä huomaamatta. Ja se selittyisi nyt sitten Platonin filosofia seuraten tämmöisen niin kuin harhaanjohtavuuden kautta. Ja sen kautta, että harhaanjohtavia näkemyksiä käytetään verukkeena sillä, että me seurataan meidän haluja tai erilaisia ennakkoluuloisia tunteita. Platonin ratkaisu tässä kohtaa oli itsekontrolli. Hän väitti, että ihmisen, joka haluaa olla onnellinen, on ehdottomasti etsittävä ja täytenpantava itsekontrollia. Ja jokaisen meistä on paettava kurin puutetta niin nopeasti kuin jalkamme kantaa. Eli itsekontrolli, siis se, että kontrolloi niitä tarpeita ja haluaa lähteä harhaanjohtaviin juttuihin mukaan. Kontrolloi myös tunteitaan, jos ne on harhaanjohtavia ja syrjiviä ja haitallisia. Jos se sotii meidän moraalia vastaan, niin niitä täytyy kontrolloida. Ja tämmöinen itsekontrolli on itse asiassa semmoinen asia, mitä nykyään paljon moraalipsykologiassa tutkitaan. On havaittu, että se on äärimmäisen tärkeä moraalisen toimijuuden kannalta. Meidän täytyy voida kontrolloida omia tekojamme ja tarpeitamme ja halujamme, jotta me voidaan olla moraalisia. Muuten me ollaan niin kuin elun kannalta, mutta ehkä vähän huono taustalla. Muuten me vaan hölmöillään. Me ollaan liian impulsiivisia ollaksemme silloin moraalisia. Me tarvitaan itsekuria ja itsekontrollia. No, tämä on hyvin vastakkainen näkemys suhteessa nykykulttuuriin, joka usein jopa hyökkää itsekuria vastaan. Kulutusyhteiskunta ja markkinointi perustuu sen varaan, että ihmiset toimii impulsiivisesti. Eli mainonta koko ajan tuottaa meihin tarpeita ja tunteita, jotka saa meidät ostamaan asioita, mitä me ei tarvita. Ja jotta tämä kaikki toimisi, niin meidän täytyy olla sellaiset miljoon itsekuria. Meidän täytyy olla impulsiivisia ja hölmöillä siellä kaupassa ja kuluttaa yli varojemme ja ostaa kaikenlaista krääsää, jotta kulutusyhteiskunta pyörii. Ja senkin takia ehkä nykykulttuuri on aika haluton itsekuriin, koska me ollaan niin vahvasti sen markkinointimekanismin varassa. Se saa meidät uskomaan siinä, että se on ihan ok olla tosi impulsiivinen. Ja tämmöiseen impulsiivisuuteen liittyy se, että usein ihmiset arkipuheessa korostaa sitä, että heillä on oikeus tehdä, mikä tuntuu kivalta. Että ihmisillä on aina oikeus tehdä ihan sitä, mikä antaa kivoimman fiiliksen missäkin hetkessä. Ja toki on tärkeää tehdä itselle hyviä asioita ja kiinnittää huomiota omaan hyvinvointiin ja onnellisuuteen. Mutta se on jo egoismi ja se on jo jotain ihan muuta, jos me vaan aina mennään sen kivan fiiliksen mukaan sinne sun tänne. Siis se, että ei lainkaan kontrolloida omia tekoja, ja mennään vaan hedonistisesti oman mielihyvän kanssa eteenpäin, sitä omaa mielihyvää aina palvelleen, niin se on tosi tuhoisaa. Ja silti se on hirveän yleistä nykyyhteiskunnassa ja osittain johtaa siitä itsekontrollia. Saatetaan pitää jopa tylsänä. Eli valitettavan usein kuulee väitteitä siitä, että vaikkapa moraalista puhuminen on jotenkin tylsää ja ikävää ja negatiivista. Ja sitten käytetään negatiivisia termejä, kuten moraalisointi tai syyllistäminen. Aina kun joku tulee muistuttamaan, että hei, tämä ei ole oikein. Että ei me voida elää tällä, niin me tuhotaan muita eläimiä, muuta luontoa aivan ylettömästi. Ja tavoilla, mitkä ei mitenkään välttämättömiä meidän oman selviytymisen kannalta. Niin tähän ihan liian usein suhtaudutaan moralisointina syyllistämiseen. Sanotaan, että älä tule pilaamaan mun hyvää fiilistä, mä haluan jatkaa ihan niin kuin ennenkin. Ja sitten me ollaan tämmöisessä tilanteessa, missä ihmiset ei halua kontrolloida omia tekojaan, omia tunteitaan ja tarpeitaan. Ja
Ja tämä on mun mielestä osittain se syy, miksi me ollaan tuhantiellä. Eli planeetta, elävä planeetta voi tosi huonosti. Ja nimenomaan itse kurin puute. Ja valtava egoismi ja sen oman mielivän jatkuva seuraaminen. Ne on ruokkinut sitä tuhoa. Ne on johtanut sille tielle. No, me tarvitaan siis itsekontrollia moraalin kannalta. Ja tähän liittyy se, että meidän olisi hyvä haluta kehittyä paremmiksi ihmisiksi. Platon puhui paljon, ja muutkin monet muut antiikin filosofit siitä, että ihmisen täytyisi kehittää itseään hyveellisemmäksi halki elämänsä. Eli meidän täytyisi kehittää itseämme enemmän sellaisiksi, jotka pystyy seuraamaan hyvää, toimimaan hyvin, seuraamaan totuuksia, seuraamaan sitä, mikä on kaunista, totta, hyvää. Ja mä väitän, että myös eläinsuhde kaipaa sitä, että ihminen haluaisi kehittää itseään. Me liikaa ehkä puhutaan sitä, että pitää kehittää ulkonäköään ja pitää kehittää kuntotasoaan ja pitää kehittää jotain taitoa, se laulutaito tai mikä ikinä se on se taito, mitä halutaan kehittää. Mutta tosi vähän puhutaan siitä, miten kehittää moraalitaito. Eli miten tulla paremmaksi ihmiseksi. Miten tulla semmoiseksi, joka pystyy enemmän ja paremmin kunnioittamaan muiden hyvinvointia? Tämä on melkein vaiettu kysymys ja se on tosi suuri sääli. Eli ehdottomasti pitäisi enemmän puhua siitä, miten olla parempia ihmisiä ja erityisesti, miten olla parempia ihmisiä suhteessa muihin eläimiin. Eli eläinsuhde kaipaa sitä, että me haluamme olla hyviä ihmisiä suhteessa muihin lajeihin. Ja tämä taas sitten tarkoittaa sitä, että meidän täytyy kontrolloida myös niitä tekoja suhteessa eläimiin. Jos äkisti tekee hirveästi mieli jotain veristä pihviä, niin sitten voi kontrolloida sitä, että haluanko minä todella ottaa osaa siihen, että on olemassa tämmöinen teollisuuden muoto, joka aiheuttaa valtavat määrät turhautumista, stressiä, apatiaa, tutkitusti jopa siis masennusta eläimille, paljon kärsimystä. Haluanko minä ottaa siihen osaa? Eli omia haluja ja tunteita voi mukauttaa siihen, että myös muilla eläimillä on arvoja, että myös muiden eläinten hyvinvointi on tärkeää. Ja silloin niin itsekontrolli toimii keinona tulla paremmaksi suhteessa muihin eläimiin. Mutta tämä ei ole nyt välttämättä mitenkään tylsää. Siis mä en missään nimessä puhu semmoisesta askeettisesta itsekurista, vaan enemmänkin semmoisesta ihmiselämää rikastuttavasta itsekontrollista. Mä kohta pääsen siihen miksi. Mutta ensin mä mainitsen vielä toisen tämmöisen klassikkofilosofin nimeltään Baruch Spinoza. Hän eli 1600-luvulla Hollannissa. Ja hänkin puhui akrasiasta, käsitteli sitä. Ja noiden Platonin tarjoaminen akrasian syiden ohelle Spinoza toi sen, että myös yleisen mielipiteiden seuraaminen tiedon sijaan helposti johtaa akrasiaan. Spinoza teki sen havainnon, että on hyvin inhimillistä seurata yleisiä sosiaalisessa ympäristössä normatiivisia ajatuksia, siis sellaisia yleisiä juttuja, mitä muutkin seuraa. Ja me seurataan siis yleistä mielipidettä usein, sen sijaan, että me seurattaisiin tietoa. Ja me seurataan usein myös yleistä mielipidettä sen sijaan, että me seurattaisiin moraalisia arvoja. Ja tälle on paljon näyttöä. On havaittu, että ihmiset on hyvin sisäryhmäisiä, hyvin heimoutuvia. Ja meillä on voimakas tarve sosiaaliseen hyväksyntään, joka todella saa monet jopa torjumaan tiedon ja totuuden ja moraalin. Tärkeintä on tulla hyväksytyksi. Jos oma sisäryhmä ajattelee, että kuu on juustoa tai maapallon litteä, niin silloin on usein mielekästä mukautua näihin ilmiselvästi väärin uskomuksiin, jos sillä saa paljon sosiaalista hyväksyntää. Ja ihmisten välillä on tässä kohtaa hajontaa, joillekin se sosiaalinen hyväksyntä on niin tärkeää, että he heittää sen tiedon heti ojaan ja menemään ja paljon mieluummin sit seuraa yleistä mielipidettä, jotta kuuluisi ryhmään, kuuluisi joukkoon. Ja tämä näkyy mun mielestä myös eläinsuhteessa, eli aika usein ihmisten eläinsuhde, se miten he kohtelee eläimiä, perustuu yleisiin näkemyksiin, kulttuurissa yleiseen eläinkuvaan, kulttuurissa yhteiskunnassa yleisiin tapoihin.
ei niinkään harkintaan, ei niinkään siihen, että etsittäisiin tietoa ja pohdittaisiin ihan oikeasti sitä, että onko tämä moraalisesti oikein. Eli seurataan mielipiteitä yleisiä oletuksia. Ja tässä kohtaa sitten oletetaan helposti, että jos eläimiä käytetään yhteiskunnassa laajasti ruokana, niin tämä on silloin jotenkin luonnollista ja oikeutettu ja perustuu totuuksiin ja on jopa välttämätöntä. Eli yleisesti hyväksyttyä pyritään sitten jälkikäteen oikeuttamaan usein. Ja silloin taas se oikeutus on pinnallista ja jää semmoiseksi verukkeeksi. Ja silloin ei myöskään haluta nähdä sitä epämukavaa tietoa, joka kyseenalaistaisi sen yleisen mielipiteen, yleisen tällaisen yleisesti hyväksytyn tavan kohdella eläimiä. Eli tämä saattaa myös sitten johtaa aggressioon. Mutta Spinozan mukaan myös tunteet voi kuitenkin olla positiivinen asia. Eli siinä, missä tuo Platon puhuu tunteista aika negatiiviseen sävyyn, ainakin tässä suhteessa, niin Spinoza painottaa sitä, että tunteet voi olla myös positiivisia ja parhaimmillaan ne voi pelastaa meidät aggressiosta. Ja tunteet voi hänen mukaansa motivoida, tarjota energisyyttä elämään, on itse asiassa elämään parhaimmillaan säilyttävä juttu ja lisää meidän vitaliteettia. Ja tämä pätee hänen mielestään silloin, kun ne tunteet on sisäisiä, eli ne syntyy meidän harkintamme kautta ja ne mukailee järkeä. Eli ne on sellainen juttu, joka tulee järjenkäytön sisäisen harkinnan kautta. Ei niinkään siksi, että joku ulkopuolinen, vaikkapa markkinointitaho, saa meidät tuntemaan tietyllä tavalla. No, Spinoza korosti erityisesti iloa moraalisena tunteena ja semmoisena tunteena, joka vaimentaa aggression otetta. Hän väitti, että ilo paljastaa hyvää, kun taas melankolia tai sellainen huono, surkea fiilis paljastaa huonoa. Eli tässä mielessä tunteet jopa osoittaa meille, että mikä on oikein ja mikä on väärin. Tai ainakin ihmiset, se helposti tuottaa moraalia tällä tavalla. Ja Spinoza piti iloa ihan oikeutettuna ja hyvänä tapana etsiä sitä hyvää. Se on tavallaan moraalinen kompassi, joka osoittaa kohti hyvää. Ja samalla se motivoi meitä seuraamaan sitä hyvää. Eli kun me ilon kautta tiedetään, mikä on oikein, me saadaan sellainen kirkkaus. Ja tiedostetaan, että tämähän on hyvä asia. Niin silloin me myös motivoidutaan seuraamaan sitä hyvää. Ja tämä poistaisi aggressioa. Hän ajatteli, että se motivoi myös seuraamaan tietoa. Hän puhuu siitä, kuinka sellainen kirkas selkeyden tila, joita meillä kaikilla on varmasti ollut, kun me yhtäkkiä oivalletaan jotain. Tai yhtäkkiä hiljennytään ja ymmärretään, että aivan totta. Näinhän se on. Näinhän meidän tulisi toimia. Niin tämä motivoi seuraamaan tietoa ja hyvää ja omia arvoja. Ja sitä kautta hälventää aggressiota. Ja tämä on mun mielestä nyt tärkeä myös eläinsuhteessa. Mun täytyy korostaa sitä, että kumpikaan näistä filosofeista ei puhunut sekasyjen aggressiosta, kumpikaan heistä ei puhunut eläimistä mitenkään erityisen positiivisesti. Eli kaikki tämä, mitä mä sit sovellan eläinsuhteeseen, se on niin kuin mun oma ajattelua, se ei ole Spinozan tai Platonin ajattelua. Mutta niitä voi tosiaan näiden ajatuksen koskien aggressiota voi soveltaa meidän eläinsuhteeseen ja eläinetiikkaan. Se on mun mielestä tosi kiinnostavaa. Ja tässä kohtaa me voidaan soveltaa iloa eläinsuhteeseen. Siis ratkaisun tähän aggressioon. Ja mä väitän, että kyky nähdä myös muut eläimet ilon ja sitä kautta hyvän kautta on todella vitalisoiva asia. Jos me huomioon otetaan muiden eläinten hyvä, jos me huomioidaan niiden mielenkyvyt, jos me huomioidaan niiden olemassa, todella kiinnitetään huomiota siihen. Et meillä on tämmöinen hämmästyttävä määrä, tosi rikasta, monimuotoista elämää meidän vierellä. Jos me todella kiinnitetään siihen huomioon, niin silloin maailma rikastuu, meidän oma henkilökohtainen todellisuus rikastuu aivan valtavasti. Ja se tuottaa iloa, se tuottaa selkeyden ja kirkkauden tilaa. Ja sitä kautta motivoi myös seuraamaan hyvää ja seuraamaan totuutta.
Eli jos vaikka nyt miettii näitä porsaita tai kanoja tässä slaidissa, jos tosiaan hiljentyy niiden äärelle, viettää näiden kanssa aikaa tai katselee niitä koskevia kuvia, videoita, saa niistä lisää tietoa vaikka jostain tieteellisistä julkaisuista ja todella miettii sitä, että minkälaista mahtaa olla sika tai minkälainen olento on kana. Niitä nämä on nämä tyypit, joita tuotannossa käytetään. Se voi rikastuttaa sitä omaa, muuten tosi ihmiskeskeistä ja sitten yksinäistä, siis tämmöistä niin kuin lajiyksinäistä arkea. Se voi syventää meidän maailmaa, tuoda siihen todella paljon väriä ja myös iloa ja sitä kautta saada tai herättää oivalluksia koskien sitä, että totta kai näillä tyypeillä on arvo. Totta kai on hyvin tärkeää kohdella niitä. Ja totta kai täytyy mukauttaa omat teot ja omat kulutustavat ja oma ruokavalio semmoiseksi, että näille tyypeille ei enää aiheutettaisi tarpeetonta kärsimystä ja kuolemaa. Eli veganismiin usein liitetään vähän semmoisia ankeuttavia mielikuvia, että se on jotenkin haastavaa ja vaikeaa ja uhrauksia pyytävää. Mutta itse asiassa mun mielestä se tuo iloa. Ainakin mä olen itse kokenut, että veganismi on tullut 20 vuotta vegaani. Se on johtanut mua todella positiivisten asioiden äärelle. Mä olen aivan varma siitä, että mun todellisuus on parempi. Siksi, että eläimet on siinä enemmän läsnä. Ja mä voin katsoa niitä silmiin ilman, että mun täytyy ajatella, että mä otan osaa teidän kurjuuteen. Ja jos se helpottaa ja rikastuttaa ihmisen elämää ja vitalisoi, tuo energia. Ja se, että tukee muiden olentojen hyvää, toimii niiden hyväksi, se yhtä lailla rikastuttaa aivan valtavasti. Energisoi, motivoi ihmisen omaa olemista. Ja tässä kohtaa ilon ohella myös empatia, myötätunto, ihmetys, rakkaus, kiitollisuus on tosi tärkeitä positiivisia tunteita. Ja mä luulen, että ne hyvinkin voi hälventää sitä sekasyöjän akraasia ja myös lihaparadoksia. Eli kun me koetetaan kiinnittää huomiota eläinten näkökulmaan, muistaa niiden perspektiivi, eli ottaa osaa empatiaan. Kun me koetaan myötätunto, eli resonoidaan niiden tunteiden kanssa tai ihmetellään, että hei, keitä sinä oikein on? Keitä nämä eläimet täällä on? Minkälainen on peura? Minkälainen on kettu? Minkälainen on possu? Minkälainen on hauki? Tällainen ihmettely voi rikastuttaa, tuottaa iloa omaan todellisuuteen. Rakkaus semmoisessa filosofisessa mielessä on myös tärkeä. Kiitollisuus siitä, että näitä lajeja on, eläimiä on. Se voi yhtä lailla hälventää sekasyjän akraasia. Eli yhteenvetona sekasyön akraasia voi pienentää, vähentää, kontrolloimalla itseä, seuraamalla järkeä, seuraamalla moraalin tunteita. Näitä positiivisia tunteita. Ja myös lihaparadoksia voi samoilla keinoilla koettaa hälventää. Ja tutkitusti muun muassa empatian lisääminen poistaa lihaparadoksia. Mutta mikä tässä nyt on tärkeää, on se, että me muokataan meidän omia haluja ja ajattelua ja tunteita sellaisiksi, jotka tunnistaa myös muiden eläinten mielen, myös niiden hyvän elämän ja hyvinvoinnin ja myös niiden näkökulman. Tämä on meidän velvollisuus ihmiseläimille. Meillä on moraalinen taito, joten käytetään sitä siihen, että me otetaan myös muut eläimet huomioon. Ja on hyvä kehittää sitä moraalitaitoa, kehittää hyvyyttä suhteessa muihin lajeihin. Ja tätä kautta tosiaan myös ihmiseläinen oma elämä voi saada ihan uutta väriä ja uusia tasoja. Mutta siinä se nyt kysymyksille jäi vielä hiukan aikaa. Kiitos.